Hei, oikein paljon tervetuloa Pelimurusiin. Tää on vähän erilainen jakso tällä kertaa. In a nutshell, mä potkin Nikon vittu. Mä en jaksanut katsella sen naamaa enää. Hei, mitä sä teet? Lopeta! Mä vitsailin. Tuttakas. Niko on kipeänä. Eli, ja meilt loppui jaksot. Joten mä pelaan... Niin, mitäköhän tossa lukee? Minit? Tää on varmaan minit. On tää minit. Mut joo, muutaman jakson verran. On pikku hetki. Täytyy säätää. Muutaman jakson verran mä pelailen soolona jotain. Joten saas nähdä, mitä tästäkin taas tulee. Oi, hessus sentä. Mut joo, mikä vittu kontinua? En mä ois pelaa. Ekaa kertaa käynnistä peli. Okei. Okay. Mä en tiedä, haluuks mä painaa kontinua. En mä halu painaa kontinua. Mut joo, minittiä. Mä ajattelin, että mä kokeilen tällaista uutta vanhaa peliä. Vanhaa uutta peliä. Mut joo. Niko tosiaan on kipeänä silloin joku keuhko. Silloin kun keuhkosairaus, siitä ei lähde mitään ääntä ja meiltä loppujaksot jotain. Joten joo. Cool. Tää näyttää siisteltä. Ja kun, mä veikkaan, että toi haluaa, että mä lähden ulos. Mitä täällä on? Jotain mä tiedän tästä pelistä, että tässä pelataan minuutti kerrallaan kai, mutta mä veikkaan, että tässä on mennyt jo minuutti. Mitä täällä on? Laundry! Mikä Nessiä tuolla? Täällä on joku Nessiä. Ei näköjään. Mut joo. Mun olisi varmaan pitänyt niinku valmistautua tähän, jotta... Aha, mä en pääse tänne. Crap battle! Anyway. Mun olisi varmaan pitänyt valmistautua tähän jotenkin. Mulla ei oo mitään. Mitään niinku suunnitelmaa tän kanssa. Mutta ei siinä mitään. Sitten mä päätin, että hei, miakka. Mitäs mä pelaan tämmöstä mustavalkoista peliä. Oh. Toi 59 tuo vasemmalla ei varmaan tarkoita FPS. Joo, ei näköjään 50. Aika loppu. What is this? Hakataan toi vene paska. Welp, se vene hajos. Täällä on joku jäpä. Mitäs sä haluut? Hello there. I like to hear the ocean. Sometimes I wave at the boats. Cool. Mua ei kiinnosta. Oikeesti mulla loppuu aika tässä. What do I do? What are you looking at? Au! Se tappoi mut heti. Huh. Ja mulla jäi 12 sekuntia aikaa. You died. Okei. Okei, tää toimii näin. Mitä, löytyisikö täältä jotain kivaa? Mikä helvetin ankka tuolla? The water is nice and warm here. Okei. Okay. Cool. Siisti. Mitäs täällä on? Watering can! Okei. Okay. Wait, what? Mä jätin mun miaga sinne. Mihin helvettiin mä tarvin? Näks mä jossain kroppei? Eiks mulla ollu ylhäällä kroppei? Wait, se mun miakkaa taas täällä. What the? Mitä helvettiin? Tää näyttää siltä, että mä kusen ton päälle. Yeah, you like it! Toi meni tosi creepiksi saman. Se tappaa mut. Okei, aika loppu, niin mä oon kuollut mies. Mun waterkenny on tossa. Pitäis mun niinku käydä antamassa sille vettä ja
useampaan otteeseen. Oh, I see a game, haha. Eiku, miakka. I want my sword. Slap. Voit makka? En. Mä voi. It's dark in there, be careful. Okei. Okay. Vittu ihan sama. Au. Mitä vittuisi tapahtu? Okei, okay, kiitti tiedosta. Tolle mä en voi tehdä mitään. Mistä se joku... Mä oikein muistan, että tässä oli joku resettinappi. Mä en vaan uskalla kokeilla. Kokeilla niitä nabuloita. Katsotaan. Ah, okei, okay, se on resetti, selvä. Koira, edestä. Oh! We need some money! Alright. Wow! You're dead, son! You're fucking dead, son! Mitäs? Kukas vittu sä olet? You that took that cursed sword, please drop by the factory ASAP. Okei, missä helvetissä factory? Ah, vene on korjaantunut taas. Käydäs kattoo, onks tää factory? If someone would take care of those three crabs, used to be a lot busier here. Mitä vittu rapuja? Land is the best. Aha, selvä. Mä... nämä jäbät. Täällä on rapuja. Missed. Sit kun kerkee käydä vielä juttelemaan sen kanssa. Land is the best. Cool. You got coffee. Vai olispa mullakin kahvi. Tätä voi liikuttaa. Well, sitten ei varmaan mitään hyötyä. Cool. Onks mun se kahvi vielä? Vai pitäis mun käydä sekin hakee erikseen vielä? Käydä kattoo. Vanhaa tuttuu Zelda-tyyliin. Kaikki puskat paskas. Mä veikkaan, että mulla on kahvi. Ehkä. Katsotaan. Mä haluun oppia tän maailman tai pelin säännöt. Et jos mä saan kahvikupin, niin pysyykö se kahvikuppi mulla? So glad those crabs are... Niin mä oisin voinut käydä kysyä ekana siitä. Mä pääsin täältä! Okei. Okay. Use arrow keys to push boxes. Mihin mä haluun työtää nää? Land is the best. Selvä. Tämä selvä. Mitä näet tän tähän? I see your game. Sais mä hajotettua tän? Sai. Oh! Mä löysin salari. Nice. Mitä mä jumitan tossa? Okei. Okay. Mun pitäis varmaan antaa tollekin jossain vaiheessa vetty. Fuck that noise. Täällä mitään vettä tarvii antaa. Eiku. Mene. Lyödä veto se jää tohon kivekin. Niinhän se jäikin. Tätä mitä? Land is the best! Selvä. Tämä selvä, Mr. Fish. Mitä täällä on? Mitä täällä on? Dreja! Lisää kolikoita. Toinen kolikko. Mitäkään mä teen noilla kolikoilla? That is the question. Hetkinen, potkis mä... Vois mä potkii tätä? Ouch! Ouch. Vale. Mä teen susta kalapuikon. Okei. Okay. Älä saata tälle vähän. Tälle vedä. Katsotaan jo. Sieltä tuli... Found a heart. Yksi ylimääräinen osuma. Not bad. I do enjoy my hearts. Käviks me täällä ylhäällä? Kävin. Tätä... Hetkonen. Nyt mä pystyn työntämään noit. I'll open the bridge if you take care of those creeps. Okei, eli mun pitää kiertää jostain... Tehäs tällai. Mene... Mene nopeemmin. Tätä noin. Slap. Kääretään täältä. Mä oletan, että mä pääsen täältä niiden kriippien. No, en päässy. Mä löysin avaimen.
Lighthouse key? Kyllä, Mar. Mä muistan sen lighthouse. Mä näin sen. Se oli täällä alhaalla. Land is the best. What are you looking at? Mitäs täältä löytyy? Oos. Oh. Flashlight. You have found flashlight. Pidä siitä hyvää huolta. Okei. Okay. Toi on kyllä niin hidas kaveri puhumaan. Oho. Toi on niin hidas kaveri puhumaan, ettei voi... Ei voi muuta sanoa. Mitäs muuta? Flashlightin mä löysin. Mitäs muuta mä nyt sitten... Okei. Täällä oli salari muistaakseni. Näin. Nyt mä näen eteeni. Mahtavaa. Aivan... It's a bat! Die, Batman! It's simple, we killed the Batman. Oh, se laukas... Salari. Salari. Huh? Lisää kolikoit. What is this? Okei. Okay. Jatkuuks tää alaspäin jonnekin vielä? Tuliks mä täältä? Mä taisin joo, mä tulin täältä, okei. Ylhäällä mä en voi tehdä mitään. Pitäisikö... Mä voisin käydä kuuntelemaan, mitä sillä vanhalla äijällä on sanottava. Et se pääsee siihen tarinan loppuun. Niin se voi kuolla tyytyväisenä. Hello there. I like clocks. I like to hear the ocean. Sometimes I wave at the boats. Anyway, for the treasure, avoid sharks. Swim west of here. Then at the little rock head south. Okei. Eli westin tosta ja sitten Little Rockista head south. Okei. Okay. Oliks täällä... koira, sä oot edes... God damn it. Missäkään mä näin yhden... Muistan, että täällä oli jossain vielä toi... Pistäks mä uida? En näköjä. Tuolta mä... Mulla on semmonen muistikuva, että... Missä mä näin se? No, tää elämä menee siihen, että mä etin se... Täältä? Ei... Wish there was some music. No nee! Real music! Oh, come on! Voi Jeesus! No, mä kuolen tähän. Itseasiassa mä potkasin nyt nopeammin vaan tyhjää. Käydään sakkaa sitä jukeboksia, että me saadaan sille kaverille oikeat musaa, kun se ei selkeästi tykkää oikeasta musiikista. Son of a bitch. Real music. Nyt se löytyy. That's the good stuff, do you feel it? Do you feel it? Mä en oo ihan varma, että... Mitä mun niinku pitäis tonkaan tehdä? Oliks täällä? Mikäkään tää on? Ei mun aika loppu! Okei, siellä ollaan ei oo mitään. Muista, että mä näin jossain jonkun toisen...
Oliko se sitten täällä? Ah, täällähän tää oli. Snake! Tan tan tadadan tadadan tan tan. Todennäköisesti mä käytin saman vitsin uudestaan. Nyt mä oon täällä. It's a burr. Huu, saatana se on nopea. Oi Jeesus. Äkkiä pois. Famous sign maker. Okei. Okay. Desert campsite. Pystykö... Oha. Aha. Mitäs sä haluat? I mapped every location the sword throwing Oasis ghost is only a rumor. Miks mä en saa tota? Sword amazing. Mä olisin halunnut ton. Miks mä en saa sitä? Ehkä mun pitää mennä sinne Oasikseen. Oasis. Hetkone. Doge liikkuu. Okei, täällä ei mitään. Aloitetaan taas uudestaan. Mä tuhlasin kallisarvoisia sekuntteja tossa. Tuossa noin. Please be careful. Joo. Katsotaas. No, osu siihen. Mitä jos mä tappaisin kaikki täältä? No, mietitään sitä joku toinen päivä. It's the running of the boss! Mä en vittiin. Ehkä mä jossain vaiheessa tappeleen sekaan. Not today! Signmaker award winning. Ah. Oh, new home selected. Ah. Oh fuck, en mä halunnut tota. Voinko mä nukkuu? Can I sleep? Sneaker hat. Aha. Sneaker hat. Mä saan kengät täältä vai? Only 7 coins for a pair of fast shoes. Ah, oh, shit dude. Mistä mä saa... Mä tarvin 4 kolikkoa vielä jostain. Secret temple. Lost person. Someone help them. Wow! Se oli vihane. Oot sä se lost person? Water. Ai! Mun piti yrittää vaihtaa. Mä painoin vahingossa C:tä, että mä oon niinku... Mitäs mä vaihan tota... asetta, mutta ei tässä pysty vaihtaa. Käydään antaa kaverille vähän juotava. You saved my life. Come see me at the sign maker. Okei, hieno. Olisiko tää lisää? Lisää. Wow. Hetkonen, oliko siinä joku? Ei ollut. Hetkonen, mitä helvettiä? Eikö tässä ollut äsken Oasis? Vaidaanko mä harhoin? Oliko se kangastus? Mulla on semmonen tunne, että mä oon eksynyt. Ei se mitään, onneksi mulla on tää vesikannu, niin mä en näe kuolen janoa. Well. Tää oli virhe. Sign maker, se oli vasemmalle alas. Award winning. Litslats. Siellähän se on. Noniin. Grab the item west of here. Come see me at my boat. Okei. Okay. Onks se niinku täällä? Gardening glove. Mä ajattelin, you got the power glove. Factories are bad. Selvä. Gardening. Oh, press X to cut trees. Nice. Ja sit oli come see me at my boat. Tää sitten. Okei, se toimii tolleen. Tämä selvä. Tää on harvinaisen selvä. Come see me at my boat. Elikkä se olisi täällä. You can get me some boat wood. There's only one tree. It grows close to snakes. Metal Gear.
Colonel. What's Wooden Boat doing out here? Near the snakes. Near the snakes. Is on them snakes. Voit vaikka tän puolas. Boat wood. Hetkone. Niinku ne käärmeet on tuolla alhaalla. I see your game. Kerkeekö mä? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Fix, then you can go on a trip. Time to fix things. Mulla tosiaan ei oo aikaa. Joo. Daisy! Mä varmaan pelailen minittiä vielä muutaman. Muutaman jakson, niin me saadaan tälle viikolle juttuja. Ja jos näyttää siltä, että Niko on vielä pidempään kipeänä, niin sit mä keksin jotain muuta. Mutta ei siinä mitään. Ensi kerralla pelimuruses? Taitaa pelimuruset. Ensi kerralla jossain. Tataa!